No niin, eikö Matti täällä taas? Tänään pitäisi tästä muuntaa sitten kesäluukkiin. Elikkä mulla olisi tähän nyt aika virusti kaikkia kaiken näköistä ideaa ulkonäköä ja ääniä ja kaikkeen liittyen, joten tästä alkaa nyt Mondeon kesäkuosiprojekti. Ja tältä tää nyt näyttää vielä tällä hetkellä, mutta ei tää kauaa enää täältä näytä. Niin, auto on täällä tallissa ja ihan tämmönen nopea lyhyt katsaus. Siinä on vähän osia. Tämmösiä. Mutta pääasia, tässä on kesänakit, eli 8-tuumaset, 18-set, 24-5-40 vanteet. Ne oli mua viime kesänäkin. Sitten täältä löytyy tämmönen jo, joka on pölyssy tää paketti. Elikkä Eipakin madallusjouset siellä. Sitten voidaan vähän katsoa tätä ympärinsä. Mä kerron nyt aika lailla kaikki, mitä mä täällä meinaan tehdä. Elikkä LED-valot, kaikki, ne on mulla tuolla, ne unohtu vielä sisälle. Toi välipuu mustaksi, tonne pieni lippa. Toi varmaan mä otan mustaksi uudestaan. Näitä ruosteita täältä korjata, ottaa kiinni. Sisältä noi mustaksi, vaihtaa mustat ja maalata toi, koska sitä ei saa irti. Samoin tuolta puolelta ainakin ne. Voi olla, että ehkä ovistakin jotakin maalata. Sitten muutaman puun ottaa sisältä ihan vimpan päälle, koska tää on aika sotkuinen tällä hetkellä. Sitten nämä, ja etupuskurista kans nämä listat korin väriin, koska no, ei oo muukka mustia, niin miksi nää olis? Nää on typerän näköiset. Sitten tämä takalasin pyyhkimen nunu ottaa pois, laittaa tuohon se tutti. Sitten kaiken näköistä perusfiksailua. Tuossa on lommo, se koittaa suoristaa. Sitten äänet. Tässä on ihan vitun hiljaiset ja rumat äänet, koska no, ihan vakio, niin mitä siinä voi olettaa. Niin mä ajattelin, että jos tähän saa semmoset pienet äänet edes, että niin kuulee, että tää käy, niin mä aion koittaa nyt ottaa tuon perimmäisen änkän pois ja joko suora putki siitä sen tilalle tai pienempi änkkä, tai sitten laittaa se takas ja vaihtaa keskiänkän tilalle suora putki. Kattoo nyt, mutta kuitenkin tuohon mä teen tähän koloja niin, että tulee putki ulos tulla niin täältä, koska nyt se menee vaan tuolta puskurin takaa maahan päin. Ruvetaan tästä nyt hommiin, varmaan aikaksi niitä madallusjousia ruvetaan laittamaan, niin. Tästä tää rupee nyt sitten muuttumaan tää auto. No niin, sieltä on ensimmäinen iskari irti. Se on nyt tässä pöydällä. Nyt pitäis vaan sitten räjäyttää auki ja ottaa tuo tuolta pois. Ja ei mä tuu vastaa tilalle täältä. Ei pakkilainen tilalle. No joo, mä jätän tuon jousiamman vielä hetkeksi aikaa paussille, kun tulee yksi kaveri auttaa, että se on oikein yksin tuu mitään, niin mä ajattelin nyt vaihtaa noin LED-valot. Elikkä siinä on pitkät ja lyhyet ja sumarit. Ja tosiaan Monde on noin vain lähti toivottavasti pois ja nämä vaan tällaiset puikot täältä. Tää on niin kaikista järkevin asia Mondeosta. Tosta noin tommoset puikot vaan pois ja sen jälkeen umpio lähtee irti. Ja tonne nyt vaan sitten vaihdetaan ja parkit tottakai myös. Sitten, no sumarit voi olla vähän hankalat, mutta katsotaan minkä näköinen. No niin, siinä on uusi ja vanha puoli, eli halogens ja leds. Kyllä tuo heti hyvää näköä ja paljon kirkkaammat noja. Nää on niinku hyvä juttu nää sumarit, koska niillä näkee paljon leveämmällä kuin näillä killittimillä. Ei, mutta toinen puoli vaan. Nuo. Mitä siimettä täällä on tapahtunut? Täällä nyt vähän tuli hommailtua niin lujaa, että ei oikein kerinyt kuvatakaan, mutta täällä on nyt kasas. Sitten täälläkin puolella kasas. Tuli tommonen parin tunnin homma tehtyä, mutta nyt ne on siellä. Ja sitten mä tässä vähän maalailin, eli toi välipuu tosta vedin mustaksi. Sitten nämä sisältä nämä sivupaneelisysteemit, koska niitä saa irti. Maalasin ne. Sitten vielä se etumaski, eli tämä mustaksi.
Sitten olisikin takajousien vuoro. Sieltä on ensimmäinen irti, mutta aika outoa, että toi on saman pituinen toi madallusjousi. Mutta kai se sitten silti laski alemmas. Toivotaan näin. Tää on tosiaan nyt... Sehän kannattaisi ottaa noin kallistuksen vakaat kokonaan pois, mutta ei näköjään tarvinnut, kun avas vaan noi tukivarren päästä ja sitten näitä löysälle, niin niitä saa sen verran kinnattua auki, että noi saa vedettyä pois noin joustot tuolta, koska noi on niin persästä tuonne päin noin kallistuksen vakaat irrottaa. Niin. Mut sieltä on toinen irti ja ei muuta kuin vaihtoa vaan molemmat. Ne on kuulkaa siellä nyt hienosti paikallaan ja kaikki on nyt läjässä kirjellä. Ja nyt voitaisiin samalla kun ollaan tässä äänessä, niin vetää toi änkkä poikki ja koittaa, että tuloako tähän kuinka rumat äänet vai mitä tapahtuu, räjähtääkö tää koko auto. No niin, testataas tuolla Sierran vanhaa keskiänkällä, millaista äänet nyt on. Koska tommosia rallimondeoääniä mä en halua. Ihan jees, parempi. No niin. Siitä tuli semmonen väsättyä sitten. Se ei nyt videolta näe kuinka iso se on, mutta se on aika hieno ja iso. Että tänne tuli nyt sitten vedettyä änkkä ja putki. Että se olisi nyt semmonen sitten. Ne äänet on aika sopivat. Otetaan sitten pihalla kunnon soundcheckki, mutta nyt mä haluan nopeaa laittaa pyörä kiinni ja laskea tän alaa, että näkö kuinka matala tästä nyt tuli. Että ei muuta kuin tuumasta toimeen. No joo! Se nyt ei oo vielä, se pitäisi liikuttaa sitä autoa ja muutenkin ne nyt elää vielä sitä hetken aikaa, että se kestää hetken aikaa, että se hakoo esimerkiksi oman korkeutensa, mutta kyllä tää nyt jo on matalempi tottakai. Pitää katsoa sitä pihalla uudestaan, kun tätä on liikuteltu, niin matavuus, mutta hyvältä näyttää. Niin, tilanne katsaus, otin takaisin pyyhkien pois ja laitoin tommosen motorista ostetun tutin tonne sitten rekkarikilön valot, laitoin ledit takaisin ja Ai. Joo. Sitten pitäisi tonne eteen laittaa semmonen pienimuotoinen lippa puskurin alle. No niin, siinä on nyt semmonen lippa sitten. Se on tommonen aika huomaamaton ja sitä mä niinku halusinkin, että se olisi tommonen, että sen huomaa kyllä, mutta että se ei ole liian härski. Se ehkä vähän jäi liiankin piiloon tuolta. Mutta kyllä se aivan hyvä on. Sitten mä tänne sisustaan laitoin noita muoveja takaisin kiinni. Ne on vähän likaset vielä, mutta tää tosiaan tää sisustanut jää tähän kuosiin. Tältä osin mä käyn joku päivä kaverin työnä. Silloin semmoista naahoitoa nyt noihin penkkeihin ja muutenkin sitten. Mä en nyt tiedä jaksata sisustaa siivota, mutta niin täälläkin on nyt toi musta sivujuttu. Niin ja ton mä vaihdoin keskinojan mustaan, koska toi on ihan paska toi vakio. Tää rupeisi oikeastaan olen täydellisesti tässä videon osalta. Mä näen ruostekorjaukset ja nämä vedän maaleihin joskus toiste. Nyt on sen verran tiukka tilanne tällä hetkellä, että nyt ei ehdi semmosia tekemään, niin ajetaan tää pihalle ja katsotaan. Niin naiset ja herrat, se olisi nyt kuulkaa sitten siinä. Elikkä sieltä löytyy nyt
mustaa välipuuta, alasplitteriä, mustaa maskia, ledivaloa. Sitten tietenkin vanteet ja madallussarjaa. Se on jo aika. Nyt se on niinku just tolleen hyvä, että kaare on joka puolelta yhtä paljon matkaa. Ja täältä totta kai myös löytyy sitten pakoputki. Katsotaas noi äänet tästä nopeesti.